Moi kaikille katsojille. Tässä on alkamassa nyt ihan kokonaan uusi projekti. Ja tämä on nyt vähän erilainen verrattuna siihen, mitä mä oon täällä aiemmin esitellyt. Eli kyseessähän on kaksipyöräinen projekti ja pala suomalaista historiaa. Mä oon ihan varma, että siellä katsojien puolella on tietämystä ja osaamista näistä vanhemmista kaksipyöräisistä, mitä itselläni ei ole. Ja sen takia mä toivoisinkin, että tuossa tulee asioita liittyen alkuperäisyyteen, osien saatavuuteen ja sen sellaiseen, niin jos löytyy tietoa, niin jakakaa ihmeessä tuossa kommenteissa. Ja muutenkin tykätkää, tilatkaa kanava ihan vaan sen takia, että mä tuun esittää sitten nämä muutkin videot, jos nämä kiinnostaa. Eli miten tää sitten puretaan ihan atomeiksi, miten toi kone huolletaan, miten tää kootaan ja mikä on sitten lopputulos. Et tarkoitushan olisi rekisteröidä tää ihan käyttöön. Tämä projekti, jossa tarkoitus saada tässä talven aikana valmiiksi, mullahan nämä herkästi venähtää, koska mä lähden herkästi tätä sitten hivistelemään ja kaikki sen tietää, jotka mut tuntee, että näin tulee tapahtumaan. Ja kyllä mä tämän osiksi ihan puran, että se on se lähtökohta. Se, että minkälainen tulee lopputuloksesta, se on täysin vielä avoin. Se riippuu osittain myös teistä, koska mä en tarkalleen edes tiedä, mikä tämän käyttötarkoitus tulee olemaan. Lähdetään nyt ihan ensimmäiseksi katsoa ihan niitä aitoja ensitunnelmia siitä, kun mä bongasin tämän sieltä navetasta, niin miltä se näytti siellä ja mitä mieltä mä olin siinä. Mennään katsoa se ensin. Tää on semmonen 2-30 vuotta maannut tuolla. Nyt tää siivottiin, niin, tai siis navettaan tää on, niin siivottiin, niin sieltä alta löytyi tällainen tää on kuulemma tullut ehkä 20 vuotta sitten tänne ja sitä ennen se on seissyt 10-20 vuotta. Sinänsä tää on ihan niinku, se miksi mä kiinnitin huomiota tähän on se, että tää on ihan niinku alkuperäiskunnossa, pois lukien tuo etulokasuoja, joka on muovinen. Siinä pitäisi olla semmoinen krominen, semmoinen tietyn tyyppinen soliferin kiinnike. Tämähän on tää luikkutankkimallinen, eli 82-85 tai 6 välille. Eli siinä vanhemmassa niin sanotussa läskitankissa tämä tankkihan oli sellainen pulleempi. Taisi näkyy niin kuin yläpuolelta ehkä enemmän. Ja siksi miksi tämä on vielä myöhäinen versio siitä luikkutankista on se, että tässä on tämä rungon sisässä menevä putki, kun se tuli ulkopuolelta siinä vanhemmassa. Tuossa pitäisi selkeästi olla jotain, mutta siinä ei ole sitä jotain. Täytyy selvittää, mitä siinä pitäisi olla. Muuten tämä kone pyörii kuulemma, mutta ei tämä kyllä käynnisty, mutta se nyt ei sinänsä ole mikään ihme. Mutta hyvin alkuperäiskuntoinen. Eikä edes pahan kuntoinen. Takavalo ei ole ollenkaan. En tiedä, oliko sitten niin, että ei aikoinaan tarvittu mitään muuta kuin heijasti. Semmonen. Tosiaan siinä pitäisi olla etulokasuojakin tämmönen, missä on näitä tämmösiä koristeita. Ja tässä on vielä tää suoranmallinen takaosa. Siinä olisiko ollut niin, että vielä tästä myöhemmässä, niin siinä oli ylöspäin tai sitten se oli just toisinpäin. Avaimista ei tietoa, mutta rattilukko ei ole päällä. Etuvalo on, vajerit on huonossa kunnossa. Niin siitä kyllä varmaan sais kunnostamalla ihan klassikko movon. Tekemistä vaille valmis. Mittari tässä ei oo ollenkaan. Mä en ole ihan varma. Mun mielestä näissä oli mittari kyllä. Se on tästä hävinnyt jonnekin.
Semmonen. Räyhäpeli. Eli siinä oli ne alkufiilikset. Ja otetaan pyörä esille. Näittekin jo vähän, että mistä on kyse. Eli tuohon alkufiiliksiin mä katsoin ensiksi nopeasti, että tässä kyseessähän oli Soliferin SM vuodelta 83-4 hujakoilta. Mutta tässä kun on tarkemmin tätä tutkinut ja ihmettelin tuota etulokasuojaa, joka mun mielestä on edelleenkin aivan naurettava, eikä kuulu tähän niin kuin alkuunsakaan, niin se kuuluu siihen, koska tässä ei ole kyseessä Soliferin SM, vaan vähän harvinaisempi Solifer TM. TM on varmasti valmistettu, mä en tiedä, mulla ei ole mitään käsitystä valmistusmääristä, niistä en löytänyt tietoa, jos joku tietää, niin kirjoittaa alle. Mutta mä uskoisin, ja mitä on yleensä näitä myynnissä, niin mä uskoisin, että tätä TM on tehty huomattavasti vähemmän kuin SM. SMhän oli se Soliferin yksi myydyimmistä malleista. Ja tätä valmistettiin ainoastaan 2 vuonna, 81-82. Ja tämän jälkeen tuli ns. Oikeampi trial-versio, joka oli sitten Solifer TM50S. Eli siinä oli se S-kirjain ja siinä vaihtui sitten muun muassa niin, että siellä oli muovikatteita niin kuin perälle asti ja se näytti enemmän trialilta. Tämä oli selkeästi vähän semmoinen yritys Soliferilta mennä sinne trial-puolelle hyvin pienillä modifikaatioilla. Ja ne pienet modifikaatiot on juuri muun muassa tämä etulokasuoja, joka on korkeammalla. Sen lisäksi merkittävämpää on se, että näissä on Pajolin etuhaarukka, iskarit, niin kun normaalisti ne oli jotain muuta. Siinä oli oikeastaan ne selkeimmät erot tähän. Normaali SM 8182 oli vielä ns. Vanhalla rungolla. Eli sen jälkeen SM muuttui myöskin tähän runkoon, minkä mä tuossa mainitsin. Ja myöskin, että putki meni täältä keskeltä, mutta tämä TM oli ensimmäinen, missä oli tämä runkorakenne. Eli sinänsä voidaan sanoa, että se SM-arvio oli hyvin lähellä, koska se on hyvin samannäköinen se 83-84 SM, kun taas sitten TS50S oli hyvin erinäköinen. Eli Solifer-merkkinä alkoi 1946 ja 1948 se rekisteröitiin osakeyhtiöksi. Ja se oli jonkunnäköinen metallitehdas sitä ennen ja Soliferihan on ollut sellainen, että se valmistaa vähän sitä sun tätä ja maahan tuo vähän sitä sun tätä. Eli aikojen myötä se on muuttunut aina tarpeen mukaan ja missä on ollut menekkiä ja missä ei. Eli ihan tyypillinen yrityskuvio. Moottoripyöriin Soliferi lähti, tai mopoihin, Soliferi lähti 56 vuonna ja sillä oli 2 menestystä ja toinen oli se Export-malli ja sitten oli tähän perustuva se Soliferin SM, joska mä tätä luulin alun perin. Ja siinä oli kaiken näköisiä mallejahan on aika paljon erinäköisiä, mitä Soliferi teki, mutta suht lyhyen aikaa, eli 80-luvun lopulla, niin Soliferi päätti mopojen valmistuksen, mutta sen jälkeenkin 90-luvulla niin ne maahan toi hyvin tunnettua klassikkoa, eli Suzuki PVtä. Näiden SM:ien tai SM-pohjaisten mopojen valmistus alkoi 74, taisi tulla ensimmäiset mallit, ja olisiko ollut johonkin 86 vuoteen asti näitä tehtiin. Ja se oli ehkä näiden niin kuin NS-huippuaikaa. Ja tämäkin sijoittautuu sille välille. Ihan alussa
Ne oli niitä niin sanottuja läskitankkeja ilman tätä alarunkoa. Ja sitten 80-luvulle tultaessa niin tuli tämä slimmimpi tankkiversio. Ja sitten 80-luvun jossain puolen välin hujakoilla niin tämä muuttui tosiaan niin, että tämä putki siirtyi tänne rungon sisään. Tähän tuli tämä alarunko ja sitten siinä oli muitakin muutoksia. Iskun vaimennus muun muassa muuttui ja näin päin pois. Ja tästä tehtiin erilaisia variaatioita tästä SM:stä, muun muassa tämä TS. Sitten siellä oli semmoinen kuin GT oli, joka oli semmoinen vähän tästä niin kuin keulasta katetumpi sporttimalli. Kaikki oli periaatteessa samaa tekniikkaa ja aika pitkälle samaa runkorakennetta. Vuosimaltien välillä erot on aika pieniä. Siellä on tiettyjä eroja, muun muassa tosiaan tavaratilan rauta muutti vähän muotoonsa, putken paikka on muuttunut, ehkä ajovaloissa tapahtunut muutoksia ja näin. Mikä tämä tarkalleen sitten on vuosimalliltaan, niin se on joko 81 tai 82. Kumpi tämä on, en osaa sanoa, koska ne oli aivan identtiset keskenään. Joku varmaan pystyisi valmisten numerosta sanomaan, että mikä tämä on. Mä en semmoista tietoa löytänyt, ellei tässä sit purkaessa vielä paljastu joku tunnusmerkki, joka kertoo sen. Soliferihan ei koskaan valmistanut moottoreita itse, eli nehän käytti semmoisen valmistajan moottoriin kuin Tomos. Muutenkin, tosiaan tässä on nämä pajoliniskarit, eli tavallaan komponentit oli tietenkin jostain ihan muualta, eli ne ei valmistanut näitä osia, ne valmisti rungon, ne kokoonpani sen rungon, suunnitteli sen, ja siitä syntyi tämä kokonaisuus. Tämä Tomos-moottori on itsessään aika yleisesti maailmalla käytetty, eli se helpottaa tämmöisen klassikon entisöintiä. Mä en ole katsonut, saako noita moottoreita mahdollisesti kokonaan uusia, ehkä saa jotain jälkituotantoa, mutta osia kyllä tuntuu niihin löytyvän just sen takia, että niitä on käytetty vähän siinä sun tässä kokoonpanossa. Ja tuona aikakautena hyvin tyypillinen moottori. Käsittääkseni ihan hyvä moottori. Ero siihen, että miten Tomos oli tämän suunniteltu, niin Tomoshan oli suunnitellut tämän 5-vaihteiseksi. Soliferi downgradasi sen 4-vaihteiseksi ihan muutamalla rattaalla. Ja se oli sen takia, että se meni noista Suomen niin kuin nopeus, mitä mopo saa kulkea, niin niistä niin kuin läpi. Niitä on aika paljon modattu, mulla ei ole mitään käsitystä, onko tässä 4 vaihdetta vai 5 vaihdetta, mutta kaiken alkuperäisyyden perusteella niin mä sanoisin, että tämä on aika niin sanotusti räpeltämätön yksilö, eli täältä todennäköisesti löytyy se 4 vaihdetta. Moottori on huipputehokas, 1,5 hevosvoiman moottori, ja se oli siihen aikaan tämmöiselle pienelle mopolle, niin se oli hyvä suoritus. Ja tämä kulki ihan hyvin. Ennen vuotta 1995 näitähän ei tarvinnut rekisteröidä Trafille varsinaisesti, vaan vakuutusyhtiöllä. Sillä vakuutuksella niin se oli niin kuin rekisterissä, eli vakuutusyhtiö hoiti sen. Se, että onko tämä ollut koskaan rekisterissä, tämä ei ole ainakaan varmasti ollut sen 95 vuoden jälkeen rekisterissä. Onko tämä ollut sitä ennenkään, niin siitä ei ole tietoa. Käydään vähän läpi yksityiskohtaisemmin nyt, mitä tästä puuttuu ja mikä tässä on viallista. Ja mitä mä oon näihin osiin jo itse asiassa niin kuin löytänyt. No joo, käydään nyt tästä edestäpäin, eli ihan ilmiselvimmät, niin nämä tutithan tarvitaan uudet. Niitä saa kyllä. Tanko tietenkin lähtee kromaukseen, ellei jostain löydy edullisesti kokonaan uutta. Tämä virta kautta valokytkin, niin tämähän on viallinen, niitä tuntuu kyllä saavan, eli yritetään sitten löytää uusi. Nämä koko sähköt nyt itsessään on ihan disaster tässä, mutta tullaan niihin kohta. No, vaijerithan nyt on kaikki, täällä on jotain nipporiviritystä ja niin päin pois, nehän nyt menee uusiksi. Sitten ensimmäinen kysymys arvoisille katsojille. Mun mielestä tässä pitäisi olla, tämä on mun mielestä alkuperäinen.
Ja jos tuossa nyt vaan suinkin mitään näkee, että se pystyy tarkentamaan tuohon, niin siinä on valmistajan logo. Täältä löytyy sama logo, mutta tämä ei ole kyllä mun mielestä alkuperäinen. Tämä on paljon ohuempi profiililtaan kuin tämän pitäisi olla. No, tämä nyt on vääntynyt ja täältä puuttuu tämä pallo päästä ja tämä on ihan täysin väliä. Koska tämä on alumiini, niin tätä ei oikein voi suoristaa ja muutenkin. Niin etsin tähän alkuperäisen, joka on rakenteeltaan tuommoinen samanlainen kuin toisella puolella. Mä en usko, että tämä on alkuperäinen, vaikka tämä on oikein valmistajan tekemä. No, sitten on tämä aivan kauhea lokasuoja. Näissä on se hyvä, että näitä mini-mudereita, joka on niin vähän niin kuin väärinkirjoitettu mother, niin niitä saa. Niitä edelleen jälkituotetaan ja niitä saa eri värisenä. Nyt tullaan kohta siihen kysymykseen, että mikä tämän väritys tulee olemaan. Niin siitä riippuen, niin tämä alkuperäinen väri valkoinen vai jonkun muun värinen, niin sitä täytyy miettiä. Tämä on ollut alun perin musta, tämä rauta. Tätä on sipistelty jollain hopeisella, mutta lähtökohtaisesti tämä on ruosteen värinen, eli sehän tietenkin lähtee hiekkapuhallukseen ja uudelleen maalaukseen. Valo itsessään sen toimivuudesta en tiedä, se selviää myöhemmin, mutta muuten se on ihan ok. Mittarihan tästä puuttuu. Nopeusmittari mun on jostain löydettävä, ja siihen jos on vinkkejä, niin kertokaa. Mä haluaisin mielellään ihan täysin alkuperäisen mittarin. Mä oon suurin piirtein jo tietävänä, niin mikä se alkuperäinen mittari on ollut. Kenen valmistaja. Tankissa on ajan tuomaa patinaa. Bensakorkki on alkuperäinen, mutta tämä ajan tuoma patina ei ole oikein mun juttu näissä hommissa, että tankki lähtee uudelleen maalaukseen. Sitä ennen täältä täytyy oikoa. Tossa on lommo. Eli mun täytyy pikkasen oikoa, tässä on pientä lommoumaa tässä kanssa, niin oion sen tankin ja sitten se lähtee maalaukseen. Tarroja kyllä löytyy. Nyt otetaan tähän väliin aitouskysymys. Eli tämän alkuperäinen väri on niin, että tämä on valkoisella rungolla. Nämä kaikki TS oli valkoisella rungolla. Ja täältä kun tarkkaa katsoo, niin siellä näkyy alkuperäistä väriä vähäsen, eli sitä valkoista. Ja ne oli aina sinisellä tankilla. Mun mielestä TS ei ole millään muulla värillä myyty. Voin olla väärässä ja hyvin todennäköisesti olenkin, mutta näin se on mun käsittääkseni ollut. Tässä on väritystä muutettu, eli tässä on hopeinen spray käynyt jossain kohti vähän kylässä ja se on osittain vähän käynyt kylässä vähän väärässäkin paikassa, eli tuolla näkyy iskarin tolpassa ja kuten näkyy tuolla kromatussa, niin se on vähän sinne päin suihkittu. Eli kysymys kuuluu, onko tämä arvokkaampi tai pitääkö se säilyttää alkuperäisen värisenä, jolloin tankki on sininen, valkoinen etulokasuoja, valkoinen runko. Moottorin väri täytyy katsoa tarkemmin, se taisi olla ehkä hopeinen tai kiiltävä. Ja tämä osa oli musta, tämä oli taas hopeinen. Jotain sen tyyppistä se alkuperäinen väritys oli. Vai lähdetäänkö sitten ihan muuttamaan tämän pyörän väriä? Ja jos lähdetään, niin minkä väriseksi? SM on saanut muinakin värisinä ja sieltä löytyy ihan kuulee värejä. Mä en nyt anna omaa suosikkiini tässä kohtaa vielä, vaan kysyn, että pitäisikö tämä säilyttää alkuperäisenä, lähdetäänkö johonkin SM-väritykseen vai tehdäänkö jotain ihan customia siitä värityksestä. Mä en oikein tiedä, että pitäisikö se täysin originaalina säilyttää vai ei. Kertokaa. No, tässä oli ensimmäinen TS:n tunnusmerkki, eli Pajolin logot löytyy näistä kaikista iskareista. Löytyy myös takaa.
Ja näistä taisi olla niin, että näissä on ollut mustat jouset näissä THSissä, kun taas sitten SMS on ollut erivärisiäkin jousia ja näin kromisiakin. Mietinnässä se. Siinä alkuperäisellä videolla, missä mä ensimmäisen kerran kohtasin tämän siellä navetassa, oli kysymys tästä, että mitä tässä on ollut. No, se on nyt tässä vähän nyt siinä selvinnyt, että tässä on tietenkin ollut tämä jarrun tavallaan toi tunnistin, että jarrua painetaan. Ja siinä on se elektroniikka tavallaan ollut sille, joka sytyttää sitten jarruvalon. Mutta kun tässä ei ole sitä jarruvaloakaan, niin nyt siihen tulee jarruvalo ja täytyy löytää tuohon se mokkulo. Mä muistaisin, että sitä on ihan universaalina kamana olemassa. Että se on sama osa kuin mitä monissa muissakin on käytetty. Eli se on todennäköisesti aika helppo löytää. Ilman putsari on edelleen alkuperäisen värinen, huomattavasti kellastuneena versiona. Eli se valkoinen väri on varmaan ollut vähän enemmän oikeasti valkoinen, eikä tommonen vintage-valkoinen eli keltainen. Jos joku tietää sen alkuperäisen valkoisen värikoodin, niin sen otan mielellään kanssa vastaan. Tämä putki, vaimenin yksikkö, ne on ihan niin kuin originaalia. Ihan pikku yksityiskohta, onko tämä oikeasti ollut tämmöinen taivutettu, tämä putki täältä päästä, vai onko tämä ollut suora. Mä oon nähnyt jostain syystä molempia. Tämä näyttää ihan sieltä, kun joku olisi vääntänyt sen itse, ettei tuossa olisi putken taivutinta nähnytkään, mikä tuntuisi erikoista, mutta muistetaan ikäluokka, niin kaikki on mahdollista. Tästähän puuttuu sitten. Tässähän vanhemmassa mallissahan tässä oli niin kuin läpi tämä säilytyslokero. Mä näytän kohta toiselta puolelta. Mutta kun tämä siirrettiin, tämä vaimennin tähän rungon keskelle, niin tämä kotelohan pieneni, eli se on tuolla toisella puolella vaan semmoinen se työkalukotelo, siis semmoinen pieni, ja tässä oli vaan semmoinen peitelevy, joka tästä puuttuu kokonaan, ja siinä on ollut se TSL-logo. Ja jos sellainen joltain löytyy, tähän näin se suoja, eli nimenomaan tämän uudemman mallin, missä ei ole sitä työkalukoteloa, vaan se on tuolla toisella puolella, eli pelkkä suoja, niin otan senkin mielellään vastaan. Runkonumero. Mä epäilisin, että se löytyy tosta. Mutta kun tää on sudittu tuolla hopeisella maalilla, mä otan sen esille sieltä, niin mä saan sen. Tosta ei saa kyllä selvää millään, niin mä väittäisin, että siinä on runkonumero, mutta kertokaa myös, jos se on jossain muualla. Moottorin sarjanumero löytyy tosta välistä. Kaasutin on tässä alkuperäinen. Toi on se, mikä sen pitääkin olla. Näissähän on käytetty paljon virityskaasareita. Hurjimmat taitaa olla jotain tyyliä, että nämä on 7 heppasia nämä moottorit, kun alkuperäinen on se 1,5 heppaa. Mutta mun ei ole nyt tarkoitus tästä tehdä mitään rakettia. Mulla on nyt 4-pyöräisiä kyllä siihen tarkoitukseen ihan riittävästi. Eli jos tämä on täysin alkuperäinen tämä moottori ja toimii, niin tämä myös pysyy täysin alkuperäisenä. Kaasari vaatii toki huoltoa, sehän nyt on selvä, mutta se tulee siinä purkuvaiheessa esiin. Disaster-sähköt. Täällä on jo jotain, mikä ei kuulu olla noin. Kytkimen vajeri, ihan entinen. Ja oikeastaan kaikki vajerit on entiset. Ja bensaletku on kyllä niin kivikova, että jos tätä yhtään vääntää, niin kuuluu naksi ja se menee poikki. Tankki tässä on tyhjennetty jo vuosia sitten. Eli tankki on ihan täysin tyhjä. Mun täytyy katsoa tankin kunto sisältä myöskin sitten vielä. Jarrut, niin tässähän on rumpujarrut edessä ja takana. Niin löytyy edelleen varaosia kyllä. Eli nehän puretaan ja uusitaan kokonaan. Mennään toiselle puolelle. Eli käynnistyspoljin malli ja lerppu edelleenkin pyörii. Siinä ei mitään. Nämä pitäisi ehkä palautua jotenkin vähän fiksummin. Täällä on myös väliä niin kuin kilometritolkulla. No, tässä on tämä työkalu.
luukku, joka on siis tää on tosi pieni. Tässä ei ole kuin tämmönen pieni, mä en viitti edes avasta, koska se ruuvi näytti olevan vähän silleen ruosteinen. Ketjusuoja puuttuu kokonaan, se on varmaan pakollinen, veikkaisin. Eli semmonen täytyy löytää, jos siitä semmonen löytyy, niin vinkkejä. Sitten niistä sähköistä lisää. Tää näyttää tämmöiseltä aivan kauhealta, mutta jonkunnäköinen sokeripalaviritys näissä oli vissiin alun perinkin. Täällähän on siis joku siinä johtoi irtikin, mä en tiedä miksi. Ja siinä on vajeri. Ja nämä uusitaan nämä sähköt. Ja tässä nyt on taas jälleen kerran tulee vastaan se, että pitäisikö tämä tehdä alkuperäistä noudattaen, oli se sitten tämmöinen rivi sokeripala tai ei, vai saanko tehdä tämän nykyisen standardien mukaisesti ilman, että puristit hermostuu. Takavalo. Takavalo vaaditaan. Ja tässä on ollut kahta eri valoa, eli on ollut semmoista koko punasta, ja sitten on ollut semmoista, missä oli punainen yläosa ja keltainen alaosa. Ne menee ehkä vuosimalleittain, mutta jostain syystä mä oon löytänyt kaksi niin kuin mainoskuvaa tästä kyseisestä mallista vuodelta 80, ehkä 81. Ja toisessa oli keltaisella alaosalla ja toisessa oli koko punainen. Jos siitä on tietoa, että kumpi tähän kuuluu, niin ja että mistä mä löydän sen takavalon, niin siitä kanssa vinkkejä otetaan vastaan. Runko itsessään on niin kuin nähdäkseni ihan hyvän kuntoinen. Tuolla penkin alla tämä runko, putkeni täällä on, tämä nyt näyttää niin pintaruosteelta kuin olla ja vaan voi. Mä en usko, että tämän rungon osalta on mitään huolta. Joskushan nämä ruostuu niin sanotusti sisältä päin. Eli täytyy sitten katsoa pikkasen sinne runkoon, että miltä se näyttää. Penkki tai penkin päällinen. Penkki on hyvässä kunnossa, mutta penkin päällinen on menetetty. Ja näitä kyllä löytyy. Saanko näitä kromeja jostain? Se on seuraava kysymys. Tässähän on ollut tämmöinen, joka on naulojen varassa, niin ollut tämmöinen kromilista, joka on kulkenut tästä tonne. Toisella puolella ei ole ollenkaan. Tässä on tämmöinen pikku pätkä jäljellä. Löytyykö sellainen jostain? Mielellään ottaisin senkin myös. Siinä on nyt ensimmäisenä, mitä tulee vastaan, jos huomasit jotain muuta, mitä mä en ole huomannut. Tietenkin vanteethan käydään läpi myöskin. Katsotaan niiden suoruus, mahdollisesti oiotaan niitä ja renkaat uusitaan. Mutta jos jotain tästä nyt huomasit vielä sellaista, mitä mä en ole huomannut, niin kerro tuossa kommenteissa, että mitä voisi uupua muuta oleellista. Varmaan purkaista tulee vastaan vielä lisää, mutta se mistä nyt lähdetään ensimmäisenä, niin otetaan moottori irti ja oikeastaan me pannaan tää ihan osiin tää koko höskä, mutta moottorin kunnostuksesta lähdetään ensin, niin katsotaan, että missä kunnossa se on ja mitä sille pitää tehdä. Sen jälkeen lähdetään tähän muuhun ja aletaan tilaamaan osia tähän, että saadaan tää premium kuntoon. Tuosta vielä toi lätkä löytyy tuolta, mutta siinä on lähinnä vaan toi moottorin teho ilmoitettu, rengaskoko. Onko siinä rungon mitat? Taitaa olla siellä lätkässä. Sitä ei onneksi ole kukaan vetämaalannut yli, että ihan hyvä juttu. Eli siinä oli nyt tämä alkuinsertti tämän kunnostukselle, tähän projektiin. Ja kommentoikaa tonne alle, että mitä mieltä te olette tästä ja mitä te tykkäätte tästä ja näytetäänkö tosiaan näitä tämän etenemistä tällä kanavalla vai ei. Se on ihan miten haluatte. Mä uskon, että tästä tulee kyllä hieno, kun kaikki kromataan uusiksi, puhalletaan uusiksi, hommataan tarvittavat uudet osat. Sitten keksitään vaan se käyttötarkoitus sille. Se on ehkä sitä, että mä ajan kerran vuodessa Alepaan sillä tai jotain, mutta se on mitä on. Pääasia, että se on hieno. Ei muuta. Palataan seuraavalla videolla. On se tämä tai joku muu, niin katsotaan sitten lisää. Jes, moro!